No niin, ja sitten viime hetken tunnelma. Niin. Tavoitteeseen päästä. Kyllä. Eli voite. Itsemme. Niin. Hyvä keli on. Pikkus oli ojissa märkää, mutta muu. Joo, vähän oli vettä siellä täällä. Tää on vähän turhaan helppoa, että kyllä tää kärmeksen maine niin vähän tästä kärsii, kun toi mäkikin meni niin helppo. Niin on. Ei tää on maineensa veroneen. Mä neuvosin, että rypsiöljyllä valeltais kaikki juuret tuolla. Tää ei oo enää entisellä. Niin. Tää peli ei vetele. Kyllä. Tehdään protesti tästä. Ei meillä jäänyt kuin puoli tuntia. Viskieppiä lisää tai sitten hankalampaa maasta. Mutta siis meillä oli 9:30 lähtö. Niin. Ja 9:30 ollaan perillä. Niin 3 tuntia. 11:30. Puoli tuntia jäi. Ihan hyvin jäi. Rapeet on laukku. Kyllä.